onko valmista? No niin, harjoitusottelussa tietysti harjoitellaan punamustia videoraportteja. Tässä haastateltavana meillä entinen jokipoika Teemu Seppänen. Läksit sitten Mikkeliin, miten se nyt näin pääsi käymään? No siellä on hyvä porukka kasassa ja tota niin. Menee se sitä haetta, että sillä mielellä itse ainakin, että tota niin, pääsis itsekin uralla eteenpäin, silleen. Jaa, jaa. Vaihtellut Kajaanin maastoa. Että. Niin, kyllä. No ei Joensuu ollut missään vaiheessa kartalla vai oliko? Ei tuossa mulla kauheasti ollut vaihtoehtoja keväällä kuitenkaan. Että. Vähän enemmän ylempää kattelin, mutta ei päässyt sitten mihinkään. Mihinkään, niin Mestiksessä on varmaan Mikkelissä hyvä mahdollisuus päästä eteenpäin. No niin, just otit pari aikaa tuurikoppia tuossa aikassa erässä ainakin. Ei niin tietenkään, mutta siinä oli aika... Melkein jo tuuletettiin maaliin, niin vielä kerkesit eteen tuossa ekassa erässä semmonen maalin takana vähän hämmensit. Ja... No just se niitä, kun itse sotket siellä tuota kiekon kanssa, niin sitten tulee semmonen paikka ja mukaan otat huippukopi siihen. Niin pakkohan se on itsellä sitten paikatakin, mutta tota niin, sille hyvä, että nyt sattu käymään näin. Että, no vähän kyllä tuurissa aina, että saanko ne kiinni vai? Niin just, no kolmannessa erässä oli nyt sitten, taisi tulla yksi torjuntarekisteri, mutta kaksi meni taakse. Että... Joo, erää sinänsä vähän lipsahti eka maali kyllä omaan piikkiin ja sitten Helppo teki sitten hyvän maskin siinä tokassa ja jäi sitten vielä vähän sille varustessin kiinni, että siinä ei olekaan voinut mitään, mutta hyvät tavoitettiin, että sille. Näistä ei nyt kuitenkaan pisteitä vielä saa, mutta... Niin, valitettavasti, että mukavaa niin. Se olisi. Ei kannata tuhlata ihan huippupelejä vielä tässä vaiheessa. Niin, mutta... no, nauttikaa nyt, kun sitten runkosarjassa ette voitakka täällä, niin... No joo, katsotaan sitten uudestaan, mutta joo. Tullaan samalla ilmeellä ainakin. No niin, hyvä. Kerro Pekulle terveisiä sinne Sarvisklubille, että aika hampaatonta hommaa heille. Joo, no niin, morjens. Sellaista tällä kertaa.